Taas oli yksi partiokokous ja mä en oo sitten yhtään mitään. Musta on kaikista kamalinta, kun mä en osaisi rakentaa ystävyyttä yli rajojen. Ja kohta on tulossa Kilke 2010. Mä en tuu pärjäämään siellä. Mä tiedän, että musta ei oo tarpeeksi partiolaista sinne. Eiks kukaan vois auttaa mua? Minä voin. Häh? Kuka sä oot? On sun alter egosi ja treenasit partiokuntaa. Alter ego! Ja aloitetaan. Mä oon vähän miettinyt. Mä oon kirjoittanut listan. Listaan? Joo. Niistä asioista, mitä sun täytyy tehdä, että susta tulee true partner. Haluatko sä vaikka nähdä sen? Joo, okei. Et oo tosissas. Eikö se 15 kilsan lenkki ollut vähän liikaa? Ei ollenkaan. Miten se lähdetään uudestaan? Mä en jaksa enää. Sä oot nyt valmis. Tässä on sun takkis. Kiitos. Ja huivisi. Mä luvan kiittää sua kaikesta. Kiitos itsellesi. Tästä se Kilke lähtee.